Se on Jimmy Sebastian tässä ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa mä esittelen teille mun rakkaan golfbagin ja golfbagin sisällön. Ja samalla kerrotaan pikkasen mun urasta golfarina, mitä mulla on tavoitteita, minkälaista sisältöä tälle kanavalle on tulossa. Mun bagi on aika uusi, aloitetaan mailoista, aloitetaan vetkeistä. Vetkejä on ihan riittävästi, eli 3 kappaletta. Ja vetket on Wilson Staff-modelit 58, 54 ja 50. Grippinä ihan tavalliset Golf Pridein Tour Velvetit ja partena on sitten Dynamic Goldin 120 vetkevarsi, 120 grammanen. 58 on erilaisella grindilla, eli pohja on pikkasen erilainen. Siinä on 10 asteen bouncei ja ton grindin takia tällä pystyy pikkasen helpommin availemaan ja kikkailemaan ja tekee semmoitteita kikkalyöntejä sitten. Tää on oikeastaan sitten chippailuun, lähestymisiin ja jos bunkkerissa on oikein kova hiekka, niin saatan silloin välillä, jos tarvii korkeata lyödä, niin tällä operoida. 54 ja tässä on 11 astetta bouncei, niin sanottu hiekkamaila. Ja toki sitten lähestymislyöntejä ja chippejä tulee tällä tehtyä. Lyöntimitat on vielä vähän hakusessa. Nämä on sen verran uudet tulokkaat mun bagissa, mutta sanoisin, että 58 lyödään se 75 metriä ja 54 85. Se tippui kamera näköjään. Ja 50 lyödään sitten noin 100 metriä pikkasen vajaa. Ja 50 on 8 asteen bouncei. Mulla oli noin vanhat vetket, niin tykkäsin 50 tosi paljon käyttää. Myös välillä vajaissa vetkeissä, ettei tarvinnut ihan niin korkeata kaarta käyttää. Ja nämä on taotut lavat. Vanhat on itse asiassa tossa vielä. Ja nämä on Clevelandit ja näillä pelattiin viime kausina. On vuoden vanhat. Nämä on RTX chipcoret ja nämä on tää ruostuva malli. Ruostetta kerää itteensä ihan tarkoituksella. Ja näissä 50 tuli tosi paljon käytettyä ja 58 ja 54 hiekalla. Eli vähän sama idea, että mailat pysyis suunnilleen samana. Mailat on mun mielestä, nämä on tosi kivan näköiset, hyvän tuntuiset. Ja sitten siirrytään rautoihin. Wilson Staff-modelin CB. Tää on nyt tätä poistuvaa mallia. Wilsonilta on nyt tulossa ilmeisesti 3 uutta rautamailaa. Tämmöten käsityksen sain. Itse sanoisin, että ei ole mulle niin väliä, että ei tarvi ottaa niitä uusia malleja. Että näillä pääsi lyömään ja nämä tuntui hyvältä ja nämä lähti sitten bagiin. Näissä on Vartenas kanssa Dynamic Goldit, mutta 130 grammaset. Mutta sen mä itse haluun, että bagissa toi tuntumaan koko ajan sama ja taotut lavat totta kai ja törkeä hyvän näköiset. Toi metalli kiiltää tuossa mukavasti ja lapa ei ole liian iso, on itse asiassa aavistuksen pienempi kuin vanhoissa Srixoneissa. Tykkään kovasti ja näitä löytyy P:stä 4:een. Varmistetaan vielä noin loftit, eli P on 4/6, muissa on 4 asteen ero ja 5:sta 4:een on 3 asteen ero, eli 4 on 23 asteinen. Tykkään kovasti, kivan näköiset, kivan tuntuset lyöntimitoista. Tehdään vaikka video Trackmanissa, että mitä mä lyön milläkin jossain kohti. Tarkoitus ainakin lähempänä kevättä sitten katsoa uudelleen, jos nyt katsotaan noin lyöntimitat, niin tietää sitten vähän mitä milläkin mailalla ilmassa lyö, mutta sanoisin, että P:llä lyödään se 115, 110, 9 lyödään 125, 120, 8 125, 130, 7 140, 145, 6 150, 155, 5 165 ja 4 175, 180 varmaan ilmassa. Nämä nyt on aika päästä heitettyjä arvoja ja näissä on 7 eteenpäin tulee sitten tämmönen wolframipaino tänne lavan kärkeen pidempiin rautoihin. Utility ja tää on kanssa Wilson Staff-modeli 18 asteinen eli vastaa rauta 2. Ja tää on nyt ensimmäistä kertaa grafiittivarrella eli viime vuoden bagissa oli Srixonin mailoja ja Srixonit oli toi Utility, se oli rauta 3, se oli rautavarrella ja nyt mä kokeilin tätä grafiittivartta ja mä oon tykännyt kyllä, eli tässä on pikkasen eri tuntuma kuin rautamailassa, mutta hyvin eri tuntuma kuin puumailoissa, että oon tykännyt ja tuntuu, että tällä on helppo tehdä rauhallinen swingi. Ja tää on tosi tehokas tiin päältä ja väylältä. Mä luulen, että tästä tulee itselle semmonen luottokeppi. Ja vartena on KPS hybridi 80 grammanen ja sama grippi on kuin muissakin mailoissa. Tää on kivan tuntunut maila kaikin puolin. Sitten on puu 3, Wilson Dynapoweri 15 asteinen.
vartena Hazarduksen RDX Smoke. Ja tää on 60 grammanen, eli toi Utility on 80 grammanen, Puu 3 on 60 grammanen ja sitten on Dynapoweri vielä driveri 9-asteisella nupilla. Nyt mulla on ihan standardi säätö siinä. Sama varsi kuin Puussa, mutta 50 grammasella varrella. Tuntuu hyvältä ja tää on siis fitattu driveri, että kokeiltu, että itselle sopii sopivaksi todettu. Sitten putteri on nyt Scotti Cameron ja tää on itse asiassa haettu tuolta konkurssimyynneistä saatu sopivaa rahaa ja Scotti Cameron Super Select Kolo 6, 34-tuumainen, tämmönen puolimalletti. Itse tykkään kovasti, tuntuu mukavalta ja käteen sopivalta ja tuntuma lyödessä on hyvä ja onhan tää viimeistely nyt älyttömän upea ja se oikeastaan ääni kun osuutaan siihen palloon. Lisäksi päkissä mulla on yleensä kamerajalusta. Pystyy vähän kuvailemaan omaa swingiä ja tässä videoiden teossa on myös yksi kiva juttu, kun mä rakastan tätä lajia niin kovasti. On kiva alkaa tekemään videoita, tulee paljon kuvattua itse, omia lyöntejä, näkee sitä kautta kehitystä, kun ei sitä aina jaksa tuolla reeneissä alkaa itseä kuvailemaan. Sitten on muutama touri tähtäystikku harjoitteluja varten. Täältä löytyy nahkahanskaa, pallona Wilson Staff-modeli, millä tällä hetkellä pelaillaan. Tiitikkuja, kynää ja sitten kriinihaarukka. Vähän on ehkä kyseenalainen, mutta menkööt. Tää on siis tiitikku, mutta toimii hyvin kriinihaarukkana. Tää on itse asiassa mun ensimmäisestä bagista. Ostin käytettynä golfkamat jollain 200 eurolla bagin, missä oli muutamat rautamailat, puumailat, driveria, putteria. 2 tämmöstä oli ja tää nyt ainakin toinen on vielä tallella. Bagin taskussa oli semmoinen. Päkinä on Backboy vedenpitävä kantopäki 14 jakajalla, eli tästä tulee sitten noin jalat. Päki on mukavan kevyt, tarpeeksi tilava. Mulla oli vanha päki semmonen Wilsonin vähän pienempi, olisiko ollut 6 jakajalla ja mä oon kyllä tästä tykännyt. Sitten on kylmä laukku, sieltä löytyy juomapulloa. Sitten pallotaskussa on palloja. Sitten siellä on muutama tussi, että voi merkkailla palloja. Täällä on sitten lisää hanskaa, tiitikkuja, sadehanskaa. Synteettistä hanskaa, nahkahanskaa. Sitten on vähän kaiken näköistä muuta. Täällä on itse asiassa vieläkin tää toinen toi kriinihaarukka tallella. Ja sitten on driverin säätöavain, vähän pallomerkkejä. Ja täällä on yksi valopallo, mikä tuli viime vuoden valopallokisasta. Toimii edelleen. Eli oikeastaan näillä mennään ja normaalisti sitten kesällä kun pelataan, mulla on 2 pyyhettä roikkumassa, toinen on pidetään märkänä ja toinen kuivana, niin on sitten mukava märällä pyyhkästä sen jälkeen kuivalla, niin lavat pysyy puhtaana ja toi kiikari löytyy sitten iteltä ja välillä käytetään myöskin kelloa, että näkee vähän helpommin ja nopeammin greeni etureunat ja takareunat. Tässä samalla näette vähän mailoista videoa tarkemmin, niin kerrotaan lyhyesti mun urasta, eli Green Card on suoritettu 24.7.2022 ja tasoitus on tällä hetkellä 17,9. Hommasin Green Cardin, pelasin sen kesän, mitä siinä oli. Veikkaisin ehkä 30-40 rundia, jotain sitä luokkaa. Tuli talvi, kamat meni varastoon, jonka jälkeen keväällä käytiin sitten talvikriineillä pelaamassa kertaalleen. Ja sen jälkeen golfia ei tullut pelattua. Sitten oikeastaan juhannuksen jälkeen aloin pelaa golfia ja sit mulla puras se kärpänen oikeastaan ihan tosissaan. Ja aloin käytännössä joka päivä pelaa golfia, samalla siinä harjoittelee lyömistä. Tuli tosi paljon vietettyä reenialueella. Aloin käymään noissa klubikisoissa ja aluksi niin se ei pärjännyt ollenkaan, mutta sitten kun alkoi pärjää, niin tuli semmoista lisäintoa. Ja nyt mulla on kova tavoite, eli nyt on 17,9 tasoitus. Parhaimmillaan se kävi jossain 15 pintaa, mutta mä oon siitä viime tasoituskierroksesta on jo tosi pitkä aika. Veikkaisin, että tällä hetkellä jos menisin pelaamaan, pelaisin vähän paremmin. Mutta mulla on nyt kova tavoite, että mä treenaan koko talven. Mä oon PGA Prolla käynyt säännöllisesti, lisäksi yhdellä talvikurssilla. Mä reenaan noin 4-5 kertaa viikko golfia. Lisäksi tulee kotona tehtyä vähän erilaisia liikkeitä. Ja mun tavoite on, että ensi kauden aikana 6 on mun tasoitustavoite. Tarkoitus on mennä, kun elokuun viimeinen päivä on ruukkigolfissa Midtourin karsinnat, karsimaan Midtourille. Vähän kaipaan semmoista kilpailua, eli vaikka tää nyt on alussa tää golf-harrastus, mutta mä haluan alkaa kilpailemaan ja se vaatii se karsinnatkin, että tasoitus pitää saada tippua sinne alle 7, mieluummin sinne 6. Tarkoitus olisi sitten oma tavoite, että 2-5 vuonna
pääsisi pelaamaan mittouria. Toivottavasti saa sen verran hyvän sijoituksen karsinnoissa, että saa sitä kautta niin sanotusti pelioikeuden mideille, mutta jos ei, niin sitten toivotaan, että tasoituksen vuoksi pääsee. Että osallistuu vuonna 2025 kisoihin. Kuulostaa varmaan hullulta ja monen mielestä ei ole mahdollista. En tiedä itsekään, onko se vielä mahdollista, mutta siihen mä pyrin, että kovaa mä harjoittelen ja kovaa mä treenaan. Mä kuvaan teille vähän treenivideoita ja lisäksi ensi kaudella kuvataan vähän pelejä. Keväällä lähdetään Viroon pelaa, sieltä varmaan joku video tulee. Ja ensi kesänä on sovittu muutaman golf-tubettajan kanssa pelit ja tarkoitus olisi tehdä pelivideoita, vähän leikkimielistä skabailua, pikkubetsejä, vähän skinnejä, reikäpelejä, mitä ikinä keksitään. Mutta tässä oli mun päkin sisältöä lyhyesti Jimistä golfarina. Ja hei, ei se mun ainoa golfpägi oo. Tästä löytyy vierestä tommonen retropägi. Siinä on itse asiassa yksi ihan pelisetti. Ne on noin 100 vuotta vanhoja mailoja. Siinä on muutama uudempikin. Mä voisin esitellä jossain videossa vielä ton mun toisen golfpägin ja mitä varten mulla on se. Ja se on siis ihan peliä varten. Tää oli samalla comeback mun kanavalle ja valitettavasti tuota kelkkareissusarjaa ei tullut loppuun asti mun kanavalle. Jos kelkkareissuusta on vielä jäänyt katsomatta, niin käy kurkkaa Bisoni Mafia kanavalta, sieltä löytyy koko setti. Ja pieni paljastus. Pikkumusta on alettu nyt vähän pajottaa. Siitä tehdään joku video jossain kohtaa, kun pääsen Porvoossa käymään. Se on siellä laitettavana. Siinä on aika paljon juttuja. Sehän hajosi viime reissulla sinne metikköön. Mennään jossain vaiheessa katsoa, että missä kunnossa kelkka on. Ja meillä on pikkasen suunnitteilla ehkä tulevalle kevät-talvella mahdollisesti tehdään reissu. Kiitos kun katsoit videon ja me nähdään ensi videossa. Pistä kanavaa tilaukseen ja pistä kommenttia, että minkälaista golf-videoa haluaisit nähdä, niin toteutetaan. Se on moro.